Erittäin mukavaa tiistaipäivää kaikille teille armaille ja rakkaille channelini seuraajille, katsojille tasapuolisesti. Siinäpä olisi kuulkaas tiistain pienoinen, olisiko tämä nyt ihan sitten ruoka jo vai huikopala, no jotain sinne päin. Kanakebappia on tossa vähän niinku päällä. Oho, lämmin. Ja sitten tuolla alla on riisiä ja kasviksia. Ja siinä on hyvää salaattia. Ihan kohtalainen satsi, sanoisinko. Testissä kanakebap. Tavallaan vähän niin kuin homemade. Siitä poppiksen chiboklea. Törkyhyvää. Noin. Nick. Ti. Ja hei. Tänä iltana mennään taas 21 reikä leipä olkapalinjoilla. Pistetään muutaman kympin pikkuhaistelut ja katsellaan, mitä tapahtuu. 20-30. Tiedän, jos päästään vaikka saattaan hunttiinkin, niin voisi ehkä bonuksia taas kokeilla keräillä. Mutta muuten katsellaan vaikka meikäläisen vanhoja pätkiä. Ehkä voisin näyttää vähän VR-systeemeitäkin teille. Ja sitten tietenkin pimpelipompeli ja muuten vaan höpöttelyä. Sitten se selviää kyllä, että mitä sitä keksitään. Jotain sen suuntaista. Kello 21, reikä, leipä. Be there. Maistetaanpas. Ai, onpas muuten yllättävän hyvä toi kebu. On. Ai, toi chipotle kastike. Kyllä, on se vaan on. Ei mahda midistä. Salaatti. Katsokaa mikä mollukka. Onhan tämä. Itse, niin sanotusti itse tehdyksikin, niin on. Enkä mä nyt tiedä, onko tämä mahdottoman niin sanotusti epäterveellistä. Salaattia on puolet melkein varmaankin ja riisiä, kasviksia, kanakebappia, ei mistään. Onko se nyt naudanlihasta, kun se peruskebu sitten pyöritellään normaalisti. On hyvä, on. Kyllä. Arvosanaksi kanakebabille lähtee kuulkaas 4 points. 4.5. On. Mut joo, minä rupean syömään. Ja muistakaa, kello 21. 9 aikaan illalla tyrskäytetään laivit tulille. Ja tällä lailla. Ei tässä tämä kummempia. Minä rupean syömään ja näin päin pois. Oikein mukavaa tiistain jatkoa ihan jokaiselle tasapuolisesti. Morjentes!